Tässä videossa näytämme, kuinka helposti raportoit kyselyn tuloksia yleisraportissa. Yleisraportti löytyy Raportit välilehden alta. Siirrytään yleisraporttiin. Näkymän ylälaidassa on koko raportin muokkaustyökalut, kuten omiin raportteihin tallentaminen, tiedostoon vienti, tulostaminen, sisällön hallinta ja asetukset. Peru kaikki -napista raportti on mahdollista palauttaa oletustilaansa. Valitsemalla Tallenna voit tallentaa näkymän omiin raportteihin. Tallennetusta omasta raportista voi myös ottaa uuden kopion Omat raportit -kohdassa siirtymällä Tallenna -kohtaan ja valitsemalla Tallenna kopio. Valitsemalla Vie tiedostoon yleisraportti on mahdollista viedä PowerPoint, PDF ja Word-muotoihin. Asetukset -kohdasta voidaan määrittää kaavioiden palstoitus ja koko. Rajoitukset voidaan myös poistaa, jolloin kaavioita voi vapaasti siirtää ikkunassa tai muuttaa niiden kokoa. Kaaviokohtaiset työkalut löytyvät kaavion oikeasta yläkulmasta, kuten kaavion monistaminen ja muokkaus. Valitaan kaavion kohdalta Muokkaa. Voit valita, mitä kuvaajaa kussakin kysymyksessä käytetään ja miten tulokset näytetään kaaviossa. Suodatukset välilehdellä voidaan valita, minkä vertailuryhmän mukaan tuloksia halutaan tarkastella. Vastausvaihtoehtoja voidaan myös tarvittaessa jättää pois tai määrittää vain vastauksen sisältävät kohdat kaavioon. Otsikkoteksti voidaan määrittää erikseen ja sen sijainti kaavion sisällä. Vertailuryhmän selitteen sijainti kaaviossa voidaan myös määrittää valitsemalla haluttu kohta valintapyörästä. Kaavion akseleita voidaan muokata ja määrittää, näytetäänkö se numerisessa tai tekstimuodossa.